CV:tä luetaan hetkisen kuluttua ja sitä ennen tietysti fakseja, e-maileja, kirjeitä ja kortteja. Mä lähden liikkeelle siitä, kun täällä on joku laittanut itse asiassa Touko Peltomyyrä Espoosta meille ihan hetki sitten sähköpostia, jossa lukee, että kysykää Klamudialta, paljonko se 3 CD:n paketti tulee maksamaan ja kertokaa Helille Jakeille terveisiä. Anna, siinä meni. Kiitos terveisistä. Vastaatteko te kysymykseen? Ai paljonko se maksaa? Aivan saatanasta. Ei, suositushinta on 105,5. Täytäis nyt hinnasta ruveta juttelemaan. Ei jutella se. Kallis. Ei jutella se enempää, nimittäin monenkaan mielestä teidän levyt ei ole ollut kalliita kaupoissa. Tai sitten mun mielestä 105,5 3 CD:stä kovin kallis hinta on. Ei ole riistoa. Tai sitten musiikki on hintansa väärti, nimittäin tänään teille on luovutettu platinalevyjä sekä kultalevy. Eli pari niistä on sinkuista ja pari niistä on teidän albumeista. 3 on sinkuista tuossa. Oho, mä puhun. 3 on sinkuista. Tuossa on 1 single. Näytä sinne kameralla. Tuossa tää Onnesta soikeena on myynyt 5000 kappaletta. Tosiaan on myynyt 7 000, mutta 5 saa kultaa. Sitten tuossa on nää Perseeseen ja Kosketus on myynyt niin kuin yhteensä 25 000, eli 2 platinasinkkoa. Kosketus, Perseeseen, 2 platinasinkkoa. Tässä on tää Siittiöt Sotapolulla on myynyt kultaa ja Klamusutra on myynyt kultaa ja sitten Los Celibatos on myynyt kultaa, mutta me saadaan ne vissiin niin nuukalta firmalta, että ne on vielä antanut meille sitä. Terveisiä vaan, joo, se levyt tänne. Tuo kuulostaa kauhean mukavalta toi teidän lista, mitä te luitte. Onko teillä nyt kauheasti sitten tämän uuden levin myötä, tämän kokoelmalevyn myötä paineita, että mitäs jos ei se myykään, jos hengi ei ostanut jo ne niin kuin aikaisemmin kaikki? Täytyy sanoa, että kokoelmat on aina ihan täys kysymysmerkki. Että ei voi kyllä niinku, en mä odota mitään. Tulepahan nyt tehtyä triplasen, se on ihan kiva. Klamudiakin voidaan syyttää sitten kaupallisuudesta tämän jälkeen, kun pitää kokoelmaa. Se on kaupallinen levy, jos joku se nostaa. Hei, ottakaa tästä fakseja. Eikö noin näyttää kyllä sähköpostiviestejä ja lukekaa siitä niin kuin, ennen kuin mennään tämän päivän toiveessa. Sulle tuli kauhean pitkä, en mä anna sitä, kun luet sen kaikki kuitenkin. Tossa. Helvetti, tää on englantia. Ei oo siellä lopussa. No, mitä se on lukenut? Nyt kun CMX:ltä on tulossa uusi levy, niin tuleeko CMX-haastatteluun live-esiintymiseen, jos tulee, niin koska? Tervesin Torttumies. Torttumiehelle täytyy nyt sanoa, että en minä mistään mitään kiinni. Luet sieltä alareunasta, mä oon sulle kirjoittanut vastauksia. Ai joo, 19.10. No niin. Moi ja terveisiä kaikille Jyrkin henkilökunnalle. On ihan sikamakeet, kun te pidätte noit, että saa tulla sisälle anelee nimmareit ja tommost. Tää ei osaa vissiin vokaaleita. Must se on just cool, et pitäkää se sama tahti. Hei muuten, miss paikas se Speaker Connery? Speaker Connery. On. Pitäis päästä koppiin. Lähettää terveiset kaikille. Mä en ole kirjoittanut vastausta, mutta sä voit sanoa, että se Speakers Corner on tuossa kulmalla ihan tuossa. Speakers Corner on tuossa kulmalla. Kulmalla löytyy. Hei, mennään päivän toiveeseen, jatketaan kohta. Sulla on se siellä kädessä. Joo, täällä on netistä löytynyt yleisöosastolla Jyrki Stälän, että miksi ette ilmoittanut Ekotripin uudesta videosta? En ole nähnyt, vaikka kovasti haluaisin, koska olin mukana kuvauksissa, joten näyttäkää se video pian uudestaan. Sitten nimimerkillä Ekotripillä. No, tässä sulle. Lähdetään tripille. Mennään. Jatketaan kohta näiden lukemista. Jatkaa. Jäit sä äsken vuoroon lukematta. No niin. Palautetta. Hän on Jaakko Koskinen Hämeenlinnasta. Heippa, on lähettänyt tämän. Ja miksi teillä on niin kauniita naisia siellä töissä? Ja kiitos siitä, että Klamudia on teillä go-hostina, kuten se lausutaan, kirjoitetaan. Ja voisinko saada Jyrkin lippiksen, kun mä olen niin innokas Jyrkin katsoja. Tällaista hän lähettää. Ahaa. No, mietitään tätä lippisosastoa, mutta ei luvata mitään. Jos lupaan, niin siellä tulee 17 kirjettä sen jälkeen. Ei se ole kirjoittanut mitään vastausta, että miksi teillä on niin kauniita naisia. Ei ole. Kerros. Se on geeneissä. Sitten olisi tämmönen tuota Savosta. Hyvää päivää, jyrkiläiset. Olisiko aihetta ottaa sellainen yhtyä ohjelmaanne, joka on ollut kasas 20 vuotta? Huom, eikä edes jätkät ole vaihtunut koko aikana. Kysseessä on Peer Gynt. Lamyriä jätkille terästä selkärankaa, vanha Pierre Peer. Milloin tulloo juttu liippyliippersistä, he? Mistä minä tiedä, mutta kiitoksia.
Niin, koska tulee slippersistä juttu. Voi mäkin mielelläni näkisin sen. Niin joo, toivottavasti mahdollisimman pian. Toho en osaa vastata. Sitten. Moi te kaikki rakkaat jyrkiläiset. Nyt haluaisin kiittää kaikkien Hanson-fanien puolesta teitä siitä, että vihdoin ja viimein suluissa liian monien kirjeiden jälkeen te todellakin pidätte sen Hanson-päivän. Itse asiassa mä jo todellakin luulin, että se oli puhdas vitsi, mutta muiskis. Toivottavasti sitten näytätte Hansoneiden jonkun videonkin, kun ei sitä ole tehty niin pitkään aikaan. Ja voisitteko vielä kerran selostaa, miksi Riveriä ei Jyrkissä näytetä? River. Kiitos, Mary. Siellä on vastaus. Tässä on sitten vastaus. Tässä lukee tällaisella harakan varpaalla, että perjantaina. Silloin tulee Hanson. Täällä on kaksi ihan pakollista. Täällä on niin tällainen kuin, että hyvä Klamydia, olette Suomen paras bändi, jatkakaa samaa rataa. Kiitos, jatkamme. Se on Vaasasta tullut tämmönen faksi. Joo, täällä. Kiitos vaan äiti. Tämä on ja sitten on joku tällainen, hei Jyrkri, pyytää, että näyttäkää please Klamydia yhteen loistava tytkärivideo. Joo, huumorin kukka se on kaunis. Maukka, Ari ja Anssi. Terveisiä Maukalle, Arille ja Anssille. Nähdään huomenna. Niin. Turpaan tulee. Teivo, Klamydia on paras tsemppi jatkossa. Terveisiä Metsolan ala-asteelle. Melkein tutustu, että olette itse valinnut nuo kaikki, kun niissä pelkästään teitä kehutaan. Itse sä niitä meillä on. No näin meni, niin. Teidän faksissa on jotain vikaa, kun tulee tänne. Vai jakaa Mikael. Minkä takia te nauroitte sille kynttilävideolle? Eikö sytkäri? Sille sytkäri. Roidilainen lipsa. Vanha käytetty kynttilä. Toisinaan vähän naurettaa. Mitä sulla on video? Hei, nyt opettakaa te, koska mun pitää vielä pystyä puhumaan hetkellä. Niin. Jyrki, se huomenna Deep Purple haastattelussa puolikuu ja Meja. Hauskaa päivänjatkoa. Meillä on täällä ainakin moikka. Hyvää ja hauskaa.